Niin, siis viikollahan hallitus hyväksyi Kreikalle annettavan tuen. Kyllä, mutta se käsiteltiin viime kerralla ja muodostimme siitä luvalla sanoen aika sekavan kannan. Mitä? Minusta se oli oikein hyvä. Minustakin oli. Se tapahtui saa puhaltaa vähän höyryä ulos. Minusta ei. Niin. Jos muistatte, niin siinä heitettiin Kreikka ulos EU:sta ja vaadittiin Roodosta ja Feta-lisenssiä Suomeen. Aika pitkin hampain siihen suostuin. Suostuit? Mehän jyrättiin sun. Ettekä jyränneet? No kyllä jyrättiin. No ehkä tiettyä lattian pyyhkimistä siinä minulla harrastettiin, no, mutta me mennäänpä eteenpäin. Minusta oli kyllä hienoa Tapsalta, että vaikka hän oli eri mieltä kuin muut, niin hän taipui ja saatiin yhteinen kansa. No kai se nyt taipui, kun minä väänsin. Näin olenhan minä sillanrakentaja luonne ja osaan hakea kompromissia ja laittaa räiskyvän egoni hetkeksi sivuun ihan harmauden uhallakin. Mm-hmm. Tässäpä hauska kysymys. Nyt kun katselen puolueemme nettisivuja tällä minun hienolla iPhoneilla, niin miksi täällä lukee, että ihmisten puolue tukee Kreikan vakauspakettia ja osoittaa näin mitä tiettyä vastuuta? Täällä lukee. Mikä tää on? Hei, eihän tämä ollenkaan sitä, mitä me sovimme. Eihän siellä voi niin lukea, Anas, kun minä katson. Onko se oikein? No. Tämähän on stripparipalvelun sivusto. Ei, kun mä olen menossa polttareihin. Ota se edellinen sivu sieltä. Ei täällä mitään ole. Me mennään eteenpäin. Nyt se puhelin tänne. Ai tässä! No oho, nyt näin tarkemmalla katsantokerralla, niin tosiaan, täällähän on... Nyt tässä on käynyt kyllä varmasti sillä tavalla, että joku on murtautunut meidän nettisivuillemme ja mennyt hakkeroimaan sitä tekstiä. Miten mukaan? Aijaa. Mitä? Kuulkaa, minä olen ihan yhtä yllättynyt, pöyristynyt ja äimistynyt kuin tekin. Mm-hmm. Sanoinko jo pöyristynyt? Mm-hmm. Sanoit. Niin minä voin selittää. Tässä on itse asiassa hauska juttu täällä taustalla. Tapani Riihimäki, oletko sinä mennyt laittamaan sinne oman kantasi ja heittänyt pois meidän yhdessä päättämään kannan? En ole. No oletan sinä. No olen tai en ole, niin tässä on nyt kenkku tulkinta. Nyt Tapsa kakista ulos. Kakista ulos. Minä kakistan ulos, mutta voinko sitä ennen käydä juomassa lasin vettä? Et voi, kun nyt puhut. Voinko puhua epäselvästi? Et voi, kunnolla ja nyt. Voinko vedota siihen, että se oli joku muu? No kuka muu se olisi voinut? Kuka tahansa muu. Vaimoni, murrosikäinen tyttäreni, nettivirus, sivullinen hupparimies, Hans Asman mies, joka ampui Liberty Valance. Nyt Tapsa! Tuleeko avoteettinen? Ei avoteettista. Ei. Hyvä on. Minä vaihdoin sen. Mutta minä tein sen yhteisen uskottavuuden nimissä. Yhteisen uskottavuuden nimissä. Nyt on tätä vaille, kuule. Kohta läpsästä. Vastaan nimenomaista pyytää. Jumaliste, että kehtaa. Ai koska sinä tiedät paremmin. Niin. Ei, mutta hyvät ystävät, kun minä... Ai koska olet puheenjohtajana ylempänä meitä, niinkö? Ei, vaan ihan teidän takia... Koska olet tollanen kelme, just tollanen niin kuin ihme epeliä, venkuleja, vääntäjä. Ei, vaan siksi, että se oli suoraan sanoen paskaa. Se oli populistinen. Se oli lain puitteissa täysin mahdoton toteuttaa. Epäjohdonmukainen ajatusten sekamelska Euroopan rajojen siirtämisestä aina fetajuuston valmistukseen asti. Ei ollut sekamelska. Sellainen töräytys, jota edes krapulainen Timo Soini ei saisi aikaiseksi aamulla vessanpöntössä pohjalle. Saamarin tontut! Anteeksi. Anteeksi, minä en tullut ajatelleeksi, mitä sanoin. Se lipsahti. On ollut kotona vaikeaa. Vaimo on hurahtanut kabbalaan, tytär tahtoo tankotanssijaksi. Se on kamalaa. Kuinka vanha muuten tyttö on? Tekeekö polttarikeikkaa?